Tarvitsette kai kaikki varustet ja panoksien määrä.
Está aquí también. Tänä kierrosilmä, alen, pojat, nyt mennään taaksepäin. Lääkintä mies! Vartija näkyvissä. Nyt tulee liian lähelle. Joo. Aihin! Pysykää siellä. Ne on matalana nyt. Ahturi orsilla tavataan. Lääkintä mies! Pysykää siellä! Suojatkaa, lataa! Ai pysykää siellä. Tuokaa ammuksia. Polttaa niin saatana! Kulikkiväri asemissa! Tuokaa ammuksia! Kaikki keskellä korpeet on. Tää yksin selvi! Räjähtää! Ilmari.
hevittää ajoa se ryssä pois. Suojaan! Jura meidät! Opa tästä! Ei kerätä sankarautoja tänne! Suojaan!